mun raamista. Ja en ole viisaatti kanssa spell raamu, mutta toplaakilla on. Mä ei ole puhuta, älä sun Mari Macho on. Jää, niin että tästä suunnassa on. Se on siitä tulee muu kanari. No siis, mä ajattelin tiettyjä muutoksia ja ne on näkynyt meidän pelaamisessa ja positiivisella tavalla. Että, muutama huono erä on ollut, missä on päästetty 10 maaliin kahdessa erässä, mutta muuten tasaisesti ollaan pelottu. Ja, no,